Termos ja tervetuloa Tekniikka Luolaan. Tänään otetaan vähän vauhtia koneeseen, kun tutustutaan Pure Electricin sähköpotkulautoihin, Air 3 Pro Plussaan ja Advance Plussaan. Tervetuloa mukaan videolle. Pure Electric on siis brittiläinen F1-kuljettaja Lando Norrisin Adamisen perustama yritys, joka valmistaa sähköpotkulautoja. Ja sieltä löytyy tosiaan Pure Advance-mallisarja ja sitten Pure Air 3. Sieltä löytyy Pro-malleja ja perusmalleja. Air 3-sarja on selkeästi tämmöinen perinteisempi ja sitten Advance, no se on vähän edistyksellisempi, niin kuin nimi antaa vähän jo viitettäkin. Mutta katsotaan vähän tarkemmin, että mitä eroja näistä nyt sitten löytyy. Paketeissa muuten toimitetaan mukana ohjekirja, pumppu, laturi. Oli joku työkalukin siellä. Mut joo, eteenpäin. No näiden kulkineiden erot käytännössä liittyy siihen, että kuinka näillä ajetaan. Eli toi tosiaan Air 3 ja Air 3 Pro -mallit, niin niissä on tämmöinen perinteisempi asteenlauta, eli siinä sun jalat on peräkkäin, vähän ehkä sillain, mitenkä nyt sitten ne saadaan siihen järkevästi sopiin. Se on kyllä ihan iso se asteenlauta, että kyllä ne munkin 4/6 molemmat sellaiset sopii siihen ihan mukavasti. Mutta sitten taas toi Advance Plussa ja Advance Flex, niin siinä toi asteenlauta, no ensinnäkin runko on erilainen, se heti nousee tosta niin kuin ylöspäin, ja se astinlauta, ne kääntyy sieltä, ne on saranoidut ja sulla on selkeästi niin kuin enemmän kropan suunta, niin se on sinne, mihinkä ollaan menossa, eli menosuuntaan päin. Mä itse huomasin sen, että kun on tottunut tommoseen perinteisempään potkulautaan, sähköpotkulautaan, niin tuo Advance Plusan jalusta, se oli ensin, se vaati vähän totuttelua, mutta sitten taas semmoisella ihmisellä, joka ei ollut ikinä ajanut tämmöisillä vempeleillä, niin niille se oli taas selkeästi luonnollisempi tapa käyttää sitä laitetta. Ja sieltä tulikin kommenttia, että oli jotenkin paljon vakaampi olo heti kättelyssä kuin sitten taas tommoisella perinteisemmällä. Yhden miinuspuolen mä kyllä löysin tuosta Advancein saranasysteemistä. Asun itse hiekkatien varressa ja aika herkästi sinne semmoisia pikkukiviä jäi sinne saranan väliin. Sitten se rupeaa rahnaan siellä, eli ne kannattaa aina muistaa putsata sieltä. No toki vesipesukin onnistuu, koska laitteet ovat IP65 luokiteltuja. Eli sadekelin ajokin on ihan ok näillä. No molempien mallisarjojen laudat taittuu myös kasaan. Toi Air 3-sarja, niin se taittuu vähän vähemmän, eli käytännössä toi ohjausputki, se taittuu sitten astinlautaa vasten tai runkoa vasten. Mutta sitten Advance-mallissa, niin siellä myös toi ohjaustanko, se taittuu sitä ohjausputkea vasten, ja sitten myös Advance Flex-mallissa, niin siinä myös toi runko taittuu, eli se menee jo todella pieneen kokoluokkaan. No toi Advancein se taittuva ohjaustanko, siinä on semmoista pientä elämistä sitten verrattuna tuohon Air-sarjan kiinteiseen tankoon, mutta ei siinä ikinä kuitenkaan tullut semmoinen fiilis, että no kestääköhän tämä nyt, mutta siinä on vaan semmoista ehkä pientä klappia verrattuna sitten täysin, ihan täysin kiinteiseen tankoon. Ohjauksessa on myös Puren oma patentti, eli se ohjaus palauttaa. Siinä on semmoinen jousisysteemi tuolla ohjausputken sisässä, ja se tuo kyllä ihan semmoista mukavaa jämäkkyyttä tuohon ajamiseen. Tällä on ihan tosi vakaata kyllä mun mielestä mennä, koska yleensä potkulaudoissa on vähän ehkä semmoista pientä huojumista siinä ohjauksessa, niin tää kyllä kulkee tosi mukavasti eteenpäin. No akun suhteen toi range vaihtelee mallista riippuen 40-50, 30-kin muistaakseni jossain mallissa, ja täyteen lataus kestää noin 6 tuntia, siis tyhjästä täyteen. No laitteessa on 3 eri ajomoodia. Huippunopeus 25 kilometriä tunnissa, mikä on se lain sallima maksimi. No sitten sieltä löytyy 20 rajoitettu moodi ja sitten kävelymoodi, mikä oli 5 tai 6 kilometriin tunnissa rajoitettu. Silloin siinä myös vilkkuu hauskasti toi valo, niin tietää, että täältä on vasta alkaja tulossa. Sitten jos kiihtyvyyttä mietitään, niin kyllä meikäläinen on siellä laudan maksimirajoissa noin 120 kiloa, niin kyllä se kiihtyvyys on selkeästi pienempää, mitä sitten paljon kevyemmällä kuskilla. Eli jos minä ja mun tyttäreni lähdetään, niin kyllähän on selkeästi nopeammin siellä maksiminopeudessa. Ja tietysti toi kuljettajan paino vaikuttaa myös tuohon rangeen. Mä otin tuommoisen testilenkin tuolla Advance Plusalla, missä on se maksimi 50 range.
niin tota, reilu parikymmentä kilosaamaa sille pääsin. Toki reittiin mahtui kyllä paljon jyrkkiä ylämäkiä ja soratietä ja muuta, mutta kyllä, kyllä se siitä niin kuin leikkaa noin puolet pois, kun on vähän jykävämpi kuski puikoissa. No sitten jos turvallisuuspuolta mietitään, niin näistä löytyy rumpujarrut edestä, vilkut löytyy, sitten löytyy kunnollinen etuvalo ja muutenkin jarruvalo löytyy takaa ja sitten tarpeellinen määrä heijastimia. Rumpujarrujen tehosta mä huomasin sen, että tuossa R3 Pro Plusassa niin se oli selkeästi jämäkämpi kuin sitten Advance Plusassa. Ja mä ehkä olettaisin, että se saattaa johtua siitä, että tuo jarruvaijeri tuossa Advance-malleissa, niin tota, se tekee aika tiukan mutkan siinä, koska se taittuu, niin se on pitänyt sitten kuljettaa siitä tietyllä tavalla, niin se saattaa ehkä pikkusen tuoda siihen semmoista naheutta. Voi olla, että menisi säätämälläkin, mutta tämä nyt oli tässä näin testiajojen perusteella niin tämmöinen toteamus. Potkulautan kylkeeseen tulee myös sitten mobiilisovellus, toimii niin iOS:llä kuin Androidilla, ja sieltä pystyy sitten säätämään vakkarin päälle tai pois. Tästä tosiaan löytyy vakionopeuden säädin. No sitten tietysti valot, että onko valot päällä vai ei. Ja sä pystyt myös lukitsemaan laitteen. Eli että siinä menee vähän niin kuin jarrut lukkoon, moottori ei pyöri sitten, kun laite on lukittu. Ja myös kesän aikana pitäisi tulla päivitys tuohon sovellukseen, jolla sä pystyt määrittelemään PIN-koodin siihen sun potkulautaan, ettei sitten kukaan muu pysty sitä ottamaan käyttöön. Eli se kyllä lisää turvallisuutta ihan mukavasti. No sitten tietysti ylläpito ja huolto. Se aina kiinnostaa näissä. Ei ole sinänsä mikään kiinavempele, että kun olet ostanut, niin sit voit heittää huolloille ja muille hei heit. Vaan kyllä näistä aire.fi on virallinen huoltokumppani täällä Suomessa. Ja 2 vuoden takuu pois lukien kuluvat osat. No sit tietysti sä voit tuolta huollon kautta tilata itsekin osia, jos olet semmoinen tee se itse -tyyppinen henkilö. Niin sieltä voit sitten tilailla osia ja vaihdella niitä, jos se tuntuu itsestä omammalta toimintatavalta. No, näillä nyt on ajeltu. Reilusti 200 kilometriä tässä testilenkkien aikana. Mikä fiilis? No, hintahan näillä on, mutta mun mielestä nämä on kyllä erittäin laadukkaita laitteita. Eli siinä tietysti täytyy suhteuttaa, että onko se hintansa arvoinen. Mun mielestä toi on kyllä hintansa väärtti laite. Ja oikeastaan ehkä yksi parhaita puolia tuossa on juurikin tuo taittuvuus, laadukas rakenne. Mä oon miettinyt itsekin, mulla työmatkat sisältyy siihen, että Kanta-Hämeestä kuljetaan Helsinkiin. Joskus mennään lähijunalla. Mä oon joskus miettinyt oman pyörän ottamista mukaan, mutta lähijunissa nuo pyöräpaikat, niitä on vähän nirkoisesti. Niin tommonen sähköpotkulauta voisi toimia oikein hyvin siihen käyttöön, että siirrytään kotoa juna-asemalle, juna-asemalta töihin ja näin edespäin. Eli kyllä, hyvinkin positiiviset tunnelmat on Pure Electricin sähköpotkulaudoista jäänyt näiden omien testien perusteella ja myös perheenjäsentenkin testien perusteella. Mutta hei, tässä meikäläisen mietteet Pure Electricin vempeleistä ja ei muuta kuin nähdä ensi videon merkeissä. Kari kiittää ja kuittaa.